Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And warmly welcome into our meditation for this morning. Toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tämän aamuiseen mietiskelyyn. We are contemplating few things in relationship to our own nation and then trying to work as global citizens. Me keskittäydymme omaan kansallisteemaamme tässä mietiskelyssä ja pyrimme myöskin toimimaan kansainvälisenä ihmisinä, kansainvälisenä osallistujina to this great importance at the moment of cooperation between all the nations. We should all really support this, that this loving cooperation will be established. Meidän tulisi kaikkien työskennellä sen puolesta, että rakkaudelliset yhteistyö tai rakkaudellinen yhteistyö pystyisi välittymään kaiken läpi ja me toimisimme siltä pohjalta. We have been reading from the book Destiny of the Nations here and there, but then we started to read from the beginning on, and now we are reading from the page 4 on, so we are really in the beginning. Nyt luemme kirjasta Kansojen kohtalo englanninkielisestä versiosta sivulta 4 eteenpäin. DK has been talking about the changes which are coming and which are needed. Mestari DK puhuu muutoksista, jotka on tulossa ja joita tarvitaan. Also he was talking about great invocation, the importance of it. Ja hän puhui myös suuren invokaation tarpeellisuudesta. He continues and hän jatkaa. It might perhaps clarify the subject if I pointed out that there are 5 energies and there are usually 5 dominant ray energies active at any time coming into play. Ehkä asiaa selventää se, jos painotan, että 5 energiaa on tulossa aktiiviseksi, 5 vallitsevaa energiasädettä ovat tavallisesti toiminnassa kaikkina aikoina. Those energies which are passing out of manifestation as the 6th ray of devotion is at this time passing out. Ilmennyksestä pois häipyvät energiat, kuten 6. omistautumisen säde, joka juuri näinä aikoina on vetäytymässä pois. This is one of the reasons of the upheavals, ja tämä on yksi näistä ongelmien syistä. 2. Those energies which are coming into manifestation or incarnation as the 7th ray of ceremonial order is at this time emerging into expression. Inkarnoitumassa olevat tai ilmennykseen tulossa olevat energiat, kuten seremoniallisen järjestyksen 7. säde, joka näinä aikoina aktivoituu. 3. Those energies which are at any given time expressing the ray type of the bulk of the manifesting humanity. Energiat, joita sädetyyppejä pääosa ihmiskunnasta ilmentävät kaikkina aikoina. Today these ray types are predominantly the 2nd and the 3rd ray. Nämä sädetyypit ovat nykyään pääasiassa 2. ja 3. säde. Relatively large numbers of 1st ray egos are also to be found acting as focal points for certain 1st ray forces. Melko monta ensimmäisen säteen sielua egoa työskentelevät polttopisteinä ensimmäisen säteen voimille. 4. Those energies which are today being invoked as the result of human need and human demand for succor. Energiat, jotka ovat tuloksena siitä, että on pyydetty apua ihmiskunnan hätään ja vaikeuksiin. And we must remember our triangle work, how important it is at this time. Ja meidän tulee muistaa, kuinka tärkeä kolmiotyöskentelymme on tänä aikana. This demand curiously enough remains largely in the realm of the 1st ray influence
for the desperate need for humanity is evoking the will aspect. Tämä pyyntö koskee kummallista kyllä suurelta osin ensimmäisen säteen vaikutuksen aluetta, sillä avunpyyntö ihmiskunnan epätoivoiseen hätään on kohdistettu tahtoaspektille. And that ray embodies the divine will to good and remains immutable and is, for the first time in the history of humanity, being invoked on a large scale. Tämä ensimmäinen säde ilmentää juuri jumalaista tahtoa hyvää, ja sitä on nyt ensimmäisen kerran ihmiskunnan historiassa pyydetty avuksi laajemmassa mittakaavassa. And let us think about this 2000 years ago happening event when the Christ was the one who first time anchored the divine will into human consciousness. Ja pitäkäämme mielessä, että 2000 vuotta sitten Kristus ensimmäisen kerran ankkuroi ihmiskunnan tietoisuuteen Jumalan tahdon. This statement is definitely encouraging if you study its implications. Tämä väittämä on selvästi rohkaisevaa, jos tutkimme sen seuraamuksia. You have therefore, in the present field of divine expression, the following energies manifesting. Täten seuraavat energiat manifestoituvat nykyisellä jumalallisella ilmentymällä. 1. The energy of idealism, of devotion, or of devoted attention, embodied in the sixth ray. 6. säde ilmentää idealismia, vihkiytymistä ja harrasta huomioimista. 2. The energy whose major function it is to produce order, rhythm, and established sequential activity, the seventh ray of ceremonial ritual. Energia, jonka pääasiallinen tehtävä on saada aikaan järjestys, rytmi ja vakiintunut johdonmukainen toiminta, eli seremoniallisen rituaalin 7. säteen energia. 3. The energy of the second ray, which is always basically present in our solar system. Toisen säteen energia, joka on aina läsnä meidän aurinkojärjestelmässämme. That of love wisdom, to which many of the egos now in incarnation belong and will increasingly belong. Se on rakkausviisauden säde, johon nyt inkarnoituneet monet sielut kuuluvat ja etenevässä määrin tulevat kuulumaan. The next 150 years will see them coming into incarnation. He tulevat inkarnoitumaan seuraavan 150 vuoden aikana. And there is a point that this book has been written 49. Ja tässä on huomautus siitä, että kirja on kirjoitettu vuonna 49. So it's not anymore 150 years to go. Eli ei ole enää 150 vuotta aikaa tuohon tapahtumaan. So let us now align with our work. Virittäytykäämme nyt työhömme. Today this is a little bit different than normally. Nyt tämä työ tänä päivänä on vähän erilainen kuin aiemmin. So we align the moment what we are living. It was just some hours ago, not even 12 hours ago. The full moon, about 10 hours ago. Full moon, noin 10 tuntia sitten oli täydenkuun hetki.
And this full moon was very special. Tämä täysikuu oli hyvin erityinen because it was so called blood moon. Also, during this time, this is full moon in Leo, and Leo have very strong relationship with the star Sirius. Ja Leijonassa meillä on hyvin vahva yhteys Siriukseen. Let us breathe in white light or blue-white light as the colors of Sirius are. Hengittäkäämme nyt sinivalkoista valoa, jotka ovat värit Siriukselle, drawing the light down from your soul, vetäen valon alas sielustasi, through the lower triangle, through 3 lower bodies, 3 alemman kehon kautta, mental, astral and physical, and by sounding Om through each of them inaudibly. Mentaalisen, astraalisen ja fyysisen soinnuttaen Omia jokaisen kehon kautta äänettömästi. Visualize now a greater triangle between Shambhala, hierarchy and humanity. Nyt visualisoimme suuremman kolmion Shambhalan, hierarkian ja ihmiskunnan välillä. Aligning vertically with Shambhala, the planetary head center. Vertikaalisesti virittäen Shambhalaan planetaariseen pääkeskukseen. Hierarchy, the planetary heart center, the greater ashram of Sanat Kumara. Hierarkian planetaariseen sydänkeskukseen, suurempaan Sanat Kumaran ashramiin. Three heads in hierarchy, the Bodhisattva, Manu and Mahachohan. 3 pää johtajaan, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachohaniin. And the 7 ashrams in hierarchy, 7 hierarkian ashramiin, 7 divine rays pouring through them. 7 jumalallista sädettä vuodattuen niiden kautta. And humanity, the planetary throat center. New group of world servers, initiates, disciples, aspirants, women and men of goodwill. Uuteen maailman palvelijoiden ryhmään, vihittyihin, oppilaisiin, aspirantteihin ja hyvän tahdon miehiin ja naisiin. And now horizontally, ja nyt horisontaalisesti, our group members who are now meditating together. Ryhmään, joka tällä hetkellä mietiskelee yhdessä. Our triangle members, visualizing them. Kolmiojäsenemme, visualisoiden heidät.
We stand in union with the spiritual army of the Christ, the coming one. Seisomme yhteydessä Kristuksen henkisen armian kanssa. Forming the front of light with your co-workers of light. Muodostaen valon armeijan yhdessä valon kanssatyötekijöittesi kanssa. As the members of human family, we demand the good to manifest on earth. Ihmiskunnan jäseninä me vaadimme hyvän laskeutumista maan päälle. In that higher stage, we look upon the world and into humanity. Tässä kohdassa katsomme maailmaan ja ihmiskuntaan. Look all of those difficulties and problems that we have. Katso kaikkia niitä ongelmia ja vaikeuksia, joita meillä on. But also now from the perspective of Deva Kingdom. Ja nyt myöskin enkelten kunnan näkökohdasta. The Devas of the gaseous plane, who are the most sensitive and who needs to withdraw because humanity is so noisy. Ilman devat, joiden täytyy vetäytyä, koska ihmiskunta on niin äänekäs, niin metelöivä. The substances that we are creating, that there is not normal rhythm of decaying. Aineita, joita muodostamme, ettei ole luonnollista prosessia, jossa erkaannumme aineesta. All kinds of problems in relationship to this, let us keep them in our minds. Ja pitäkäämme tämän kaltaiset asiat nyt mielissämme. Siipiinsä keijupölyä hän hieroi aamuisin, että vasta tuulessakin lentää jaksaisi. Kovat oli ajat ollut hällä takana. Mut kuka uskois, et on olemassa surullisia keijuja? Pääpainuksissa mainitsi hän kerran murheistaan. Fauni hymähti, ei ottanut tosissaan. Kuinka muka siivekäs niin maassa olla vois? Vakavasti otti vasta, kun tuo pieni keiju nukkui pois. On paratiisi meillä täällä näin, vaan ei aina kaikki koe sitä näin. Sillä faunin peikon keijunkin suru joskus kiinni saa ja vie mukanaan. Yksinäisen keijon tarina kosketti kaikkia. Peikot lohdutteli keijuja, haltijat fauneja. Kaikkialla huokalusten keratuistettiin. Miksi se yhden hengen vaati ennen kuin me muistettiin? Ois paratiisi meillä täällä näin, jos elettäisiin aina lähekkäin. Ja vaikka faunin peikon keijunkin suru silloin kiinni saa, se ei vie. Ois
Let us now choose some of the works to be done today. Valitkaamme nyt muutamia kohteita, joidenka parissa työskentelemme. You can choose between global warming. Voit valita näiden aiheiden välillä ilmaston lämpeneminen, wrong human relations, väärät ihmissuhteet, problem of the false news, väärien uutisten ongelma, and famine, nälänhätä. Global warming, ilmaston lämpeneminen, wrong human relations, väärät ihmissuhteet, problems of the false news, väärien uutisten ongelma, famine, nälänhätä. Center yourself under that global hierarchical center under which your country belongs to. Nyt keskittäydymme Geneven keskukseen. Let us visualize the five-pointed star of humanity. Muodostamme sisäisesti viisisakaraisen ihmiskunnan tähden, which is formed by these great planetary centers, joka muodostuu suuren planeettakeskuksen kautta. New York, London, Geneva, Darjeeling and Tokyo. Joka muodostuu planeettakeskusten New York, Lontoo, Geneve, Darjeeling ja Tokion välillä. This is the great symbol for the coming era for humanity, perfected humanity. Tuo on suuri ihmiskunnan täydellistymisen symboli. See it very bright. Näe se hyvin kirkkaana. We align with our own, so-called our own nation, country. Virittäydymme nyt, jotka ovat Suomessa syntyneet, Suomeen. The national deva of your country. Kansallisdevaamme. And see it is strongly under this great five-pointed star of humanity. Ja näe kuinka se on tuon ihmiskunnan viisisakaraisen tähden alla. Being strongly aligned with your own group, voimallisesti virittäytyen omaan ryhmään. Work now with that problem in your own country, that problem that you were choosing, bringing light. Nyt työskentele tuon ongelman parissa, jonka valitsit.
respond to the vibrations of the Christ, vastaten Kristuksen värähtelyihin. Realizing how hierarchy and the Christ look upon humanity, who are those who can respond to the vibrations of the future, to the nearing energies of the Lord. Ymmärtäen kuinka Kristus ja hierarkia etsivät niitä, jotka pystyvät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin, Herramme lähestyviin energioihin. Kristuksessa kaikki on uutta. In Christ everything is new. Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole kanssa ihmistesi kanssa, sisartesi ja veljesi, kuten Kristus, vanhin veljistämme, on sinun kanssasi. Feel your human family suffering, as the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne kanssa-ihmisiä kohtaan samalla tavoilla kuin Kristus, vanhin veljistämme, tuntee sinua kohtaan. And now in your own words, call help to your own nation. Ja nyt omin sanoin kutsu apua kansallesi. And we work about 2 minutes. Ja noin 2 minuutin ajan. And we demand the soul qualities of our nation to descend. Ja vaadimme sieluvoimia laskeutumaan omassa maassamme. Oh.
We call the forces of restorations and the forces of light for aid. We call the purpose of the soul of our nation to establish that what is needed now for the spiritual growth in our own country. Me kutsumme sielulaatuja rakentamaan niitä sieluvoimia, joita tarvitaan maassamme. In your creative imagination, this work is calling us together to follow the Christ. Tämä kutsuu meitä työskentelemään Kristuksen tavalla ja kutsuu meitä hänen luokseen. Let us now say together, we have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Ja sanokaamme yhdessä, me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. Recognize his presence. Tunnista hänen läsnäolonsa. And as we continue our work, see the light expanding and merging and blending. Näe valon, joka yhdistyy ja sulautuu. All around the world with different countries, sulautuen kaikkien maiden kanssa. Visualize the Christ in the heart of every country. Nyt visualisoi Kristus kaikkien maiden sydämessä. And we remember ja muistamme, he for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, we'll see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimessään vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Visualize now the united effort by hierarchy and by us, new group of world servers, men and women of goodwill, the workers of light. Näe nyt yhteistoiminta hierarkian ja meidän kanssamme uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon miesten ja naisten, valon työntekijöiden välillä. And now standing in union,
ja nyt seisoen yhteistyössä. Let us now align in this standing again with Angel Kingdom. Ja nyt tässä yhdessä rintamassa virittäytykäämme jälleen enkelikuntaan. And let us call help from angels to help the whole humanity. Nyt kutsukaamme apua enkeleiltä koko ihmiskunnalle. And now, let us have two places to focus upon. Nyt meillä on kaksi paikkaa, jonka fokusoitua. All Europeans concentrate upon the United Nations headquarters in Geneva. Kaikki eurooppalaiset keskittäytyvät yhdistyneiden kansakuntien keskukseen Genevessä, and all the other countries, the World Center in New York of United Nations, ja sitten muu maailma yhdistyneiden kansakuntien pääpaikkaan New Yorkissa. And we will work now, try to call the angels to help these disturbances which are in this great unit of United Nations. Pyrimme kutsumaan nyt enkeleitä apuun, auttamaan niissä eripuraisuuksissa, joita yhdistyneiden kansakuntien lipun alla on. We know that this is the hierarchical effort. Me tiedämme, että tämä on hierarkian pyrkimys. To establish the United Nations of Earth. Juurruttaa maaplaneetan yhdistyneet kansakunnat. And let us now work for that. Ja työskennelkäämme nyt tämän puolesta. The
Now, all throughout the civilized world, our nations belongs to the United Nations. Kautta sivistyneen maailman kansakuntamme kuuluvat yhdistyneisiin kansakuntiin. There are particular workers working in United Nations. On olemassa määrättyjä työntekijöitä, jotka työskentelevät yhdistyneissä kansakunnissa. Now calling and being aligned with our national deva, let us help those workers to bring the soul qualities of our own nation among the United Nations. Nyt auttakaamme niitä jäseniä, jotka työskentelevät maamme edustajina, tuomaan sieluvoimia yhteiseen ponnistukseen yhdistyneisiin kansakuntiin.
standing in firmness in the circle of working disciples, your soul friends, seisoen järkähtämättömyydellä työtä tekevien oppilaspiirissä, sieluystäviesi. We sound the great invocation in the heart of United Nations. Lausumme nyt suuren invokaation yhdistyneiden kansakuntien sydämessä.
By standing together, we dispel all evil, gone. Seisomalla yhdessä me hävitämme kaiken pahuuden. Holding the light of the coming one, ylläpitäen tulevan valoa. And see the disciples in all colors and races. Näe oppilaat kaiken väriset, kaiken rotuiset, standing hand in hand, in the firm front around the globe, seisoen käsi kädessä ympäri planeetan. Standing for the kingdom of God, seisoen Jumalan valtakunnan puolesta, for the better future for humanity, ihmiskunnan paremman tulevaisuuden puolesta. The problem that you were working with, see it dissolved, ja näet tuo ongelma täysin hävinneenä, jonka parissa työskentelit. Connect yourself to the full moon energies. Virittäydy täydenkuun energioihin. The Sirius, the star of initiation, the great leader to the whole solar system. Sirius, tuo initiaation tähti, suuri opastaja koko aurinkokunnallemme. You as a unit has a purpose. Sinä yksikkönä sinulla on tarkoitus. Become clearer and clearer in that. Tule koko ajan selkeämmiksi sen suhteen. Know that you have sent forth to work here, to prepare for the coming one. Sinut on lähetetty tänne tekemään työtä ja valmistamaan hänen tuloaan. And by blessing all the countries upon the world, upon this little planet Earth, siunaten kaikkia niitä maita tämän pikkuplaneetan päällä. Establish stronger and stronger alignment with your co-workers who are bringing forth and preparing his coming, jotka täällä tekevät työtä ja seisovat hänen puolestaan, joka tulee.
And by this music, namaste and thank you from Finland. Ja tämän musiikin myötä namaste täältä etelästä.